Se on se hyvä yksi video, missä Jamppa kokeili 3 eri varavarjoa ja sitten käytti noita ilmassa, että päästi siiveen irti sen jälkeen, kun oli vipannut varavarjoa. Joo. Ja sitten yhden kerran teki sillä, että päästi itsensä vapaa-lentoon. Se on jo vähän rasittaa. Mönkiä valmis. Arkaa vähän. Maksimi 90 valmis aja. Maksimi 90 valmis ajaa. Oikein jarru! Aika huonosti satana nousi lentoasema. Niin. Aika huonosti. Ei siis, ei niinku noussut päälle jumalata, kun sitten vasta niinku ihan... Eiks toi oo akrosiipi? Oo. Mä tykkään Laksojukallakin, kun se sen pienen kirppukkaas lähtee, niin kun se ei mennä sitä päälle saa. Joo. Suuri osa noista siivistä ei ole tehty oikein hinauksia. Joo, kyllä. Se on se ongelma. Ei varmaan mikään, mutta silti sitä voi lämpöä. Tää on ihan... Mulla lukee, tandemissa lukee, että tehty myös hinauksia. Okei. Mitä naurettiin, että tänä päivän siivissä ei taida olla yhdessäkään, että lukee, että käy myös hinauksia. Mahtaakohan sieltä tulla kohti jonkun näköisiä kippuroita? Mä luulen, kun se Oppilas. ottaa Niin, nyt saa